asuntoautoni perään ajettiin. Joudun hiljentämään vauhtia, kun vasaneja oli tiellä ja sitten tömähti. Mitäs tämä peräänajaja sanoi asiasta? Niin, hän kertoi, että ei hän ole nähnyt minua, että tilanne tuli niin yllättäen, että hän joko sääti radioa tai katteli muualle. Tunnusti syyllisyyttä. Tunnusti syyllisyyttä. Poliisi ja te molemmat asianosaiset olitte yhtä mieltä, että peräänajaja on syyllinen, mutta vakuutusyhtiöt rupesivat venkoilemaan. Mitäs vakuutus päätti? Vakuutus päätti, että on osa syyllinen ja korvaavat vain 50%. Kuinka pitkään teidän piti tapella, että saitte täysin selvässä asiassa teille kuuluvan täyden korvauksen? Noin puoli vuotta. Millä tavalla asia ratkesi? Asia ratkesi, kun valitin liikennevahinkolautakunnalle asiasta ja liikennevakuutuslaki oli peruste. Lautakunnan hyllystä löytyi lakikirja, josta katsottiin, että tiellä saa vähentää nopeutta. Kyllä. Paljon te olisitte kärsinyt, jos olisitte hyväksynyt vakuutusyhtiön päätöksen? Noin 3 500 €. Se, miksi halusin teitä haastatella, on se, että tämä teidän tapauksenne osoittaa, että vakuutusyhtiön kanssa kannattaa olla eri mieltä silloin, kun tietää olevansa oikeassa. Kyllä.